Hello! Hello! Tervetuloa tälle videolle. Tää onkin tämmönen parveke kesäkunto-operaatio-video ja mitä meille just tuli? Pari pakettia. Niin, kattokaapa. Tuommoiset pari pakettia. Ei vielä voi niitä avata ja kertoa mitä siellä on. Tarkkasilmäiset noista teipeistä olisi voinut nähdä, lukea tai tietää, että mistä tuo paketti on tullut. Mutta meillä on tulossa tosi iso video ja oikeesti niinkö semmonen aika jäänskä video ainakin meidän mielestä tai ainakin meille. Niin, tilatkaa kanava niin näette. Tässä lähitulevaisuudessa, ehkä ensi kuun puolella. Me nyt aukastiin tää jo ja sitä odotellessa, että saadaan sitten kertoa teillekin, että mitä täällä oli. Me ollaan vähän tylsiä ihmisiä, niin tuo Lili aina vähän meinaa tylsistä täällä meidän kanssa, niin mä ajattelin tästä laatikosta nyt tehdä sille semmosen kopin, missä se voi oleskella. Semmonen oma yksiö. Täältä vaan nämä reunat pois. Tää voi sitten, kun tää on valmis, niin laittaa tonne parvekkeelle Lilille semmonen varjo, missä mihin se voi mennä varjoon, koska se tykkää niin paljon olla parvekkeella, mutta siellä on niin kuuma, että se kiehuu se koko, keittää koira sinne. Keittää se, alkaa jotakin nestettä valluu sitä alta. Keittää. Koitin saada Lili menemään jo tonne, mutta tuo oli kyllä ihan liian pieni tämä reikä. Lili olikin vähän läskipi, mitä mä muistan. Nyt se Lili uskoi, että se menee jo sinne. Nyt me kyllä lähdetään laittamaan tätä parveketta kuntoon ja heittelee roinat sieltä alas. Ja meikä lähtee laittamaan ne roskiin tonne alapuolelle, ottaa vastaan niitä. Ja laitetaan tuo keinu, meikä sai poraan. Ja tämmösiä ankkureita. Tämmösiä. Niin laitetaan näitä se tonne kattoon kiinni. Sitten pääsee juomaan aina aamukahvit siellä. Ja tuo muuten unohtui sanoa sillä synttärivideolla, että tuohon voisi tottua, että olisi aina aamulla. Aamupala ja kahvit valaaminen. Niin että wink wink. Kuulitko sinä? Ja ihmettelin, että varmaanko mä en saanut sillä synttärivideolla yhtään synttärilahjaa. Ja yleensähän saa synttärilahjaa. Niin kyllä mä oikeasti sain, mutta sekin on semmonen, että sekin me voidaan kertoa vasta sillä tai sillä siistillä, hyvällä videolla, sillä isolla videolla, mikä on tulossa. Se on oikeasti tosi iso juttu. Meidän elämässä isoin juttu. Mä ajattelin, että mä voisin tässä odotellessa laittaa tämän laittaa tuonne kattoon, tämän näin, porata sen reijän tuonne, kun meikällä on täällä nyt poraakin. No niin, muuta kuin porailee. Meikä on pakko se, että suojella sitten jotakin suojausta. Ei tästä tule mitään, että kyllä tuo pölyä tuolta. Ehkä se tämmönen muovipussi riittää, meikä ei ole mitään muuta. Mä en oikein näe, mutta pitää laittaa ensin tuon kahdelle ja sitten vaan pussi päähän ja menoksi. Hyvä, kun tuosta kävelin ohi äsken jotakin kävelijöitä, niin katsoo ihan ihmistä, että mitä tuo touhua tuolla. Vähän outo tyyppi. Pussi päässä porraa jotakin reikää katto. Hyvä ne aika. Tässä oli puhdistaa nyt reikää ja sitten hakata tämä tuonne. Onkohan meillä vasaraa? Onko meillä vasara? On. On hyvä. Kattokaa, kun keksii ovelan tuon, vaan puhdistaa tuon reijä. Täältä löytyy tämmönen iso tämmönen putki. Tällä vaan huoltaa tuonne reikä. Oikeesti pitäis imeä, että tuli sieltä, mutta en minä viti imeä betonipölyä suuhun. Hauska, kun kaikki ketkä tulla kävelee, niin kattoo ihan ihmeessä. Meikä on vähän outo vissi. Vitsitkö, että nyt löydy vasaraa? Meikä pitäis hommata joku kunnon työkalupakki. Mitenköhän mä keksin jonkun, millä mä saan. Eiku nyt mä keksin, joo. Joo joo, meikä on käsipaino ja semmonen painava tämmönen. Tämmönen, tällähän se saa hyvin. Toivotaan, että toi pöytä kestää, eikä. Mä en yllättänyt, jos mä menet tuohon pöydälle. Ai niin, missä se on se... Missä se nyt on se juttu, mikä mun piti hakata sinne? Surki. Menikö se hukkaan? Löytyy. Siellä se on. Kuulemma 700 kiloa pitäisi vähintään tuo kestää vetoa. Mutta jos siinä on paljon keinua, niin en tiedä, tuo näytti jotenkin aika ohkaiselle, että ei passaa paljon keinua, ettei siihen tuu vääntyä. Silloin se voi mennä poikki. Voisi hommata joku pehmusten tuohon alle kaiken varalta. Kerran on tuommoisesta samanlaisesta keinosta tippunut. Ja sitten se oli vielä ilman sitä, tässä on tämmönen jatkonaru. Niin ilman tätä näin, se oli niinku tosi korkealla. Sitten se ei ollut kunnolla kiinni, meikä vaan tipahti. Meni vähän selkäsiin. Siitä on selvitty. Meitsi sai tämän tänne paikalle, mutta tämä jäi ehkä vähän liian matalalle, kun se on meikään takaamuksen ja nappiassa 5 senttiä väliä. Tämä jotenkin venyy, näytti, että se oli korkealla, mutta pitää vähän vielä nostaa, niin sitten tämä on oikein hyvä. Alkaa tuntua siltä, että haluaa tässä asunnossa asua vielä pitkään, koska sai tämän tänne ja tämä parveke on niin kiva, tämmönen lasitettu. Tää aamu aurinko paistaa. Tää on niinku tosi lämmin päivällä. Tää on ihan tosi mukava. Tänne vois kasvihuoneen laittaa melkein. Nyt tää on kyllä hyvä. Sitten alkaakin meidän roskasavotta. Onko hauskaa olla outo?
No en mä tiedä. Mun mielestä ainakin on. Lili, nyt et kyllä valitettavasti pääse. Tässä sitten, kun me ollaan viety roskat istekemään pihalla. Niin, ja Evanka, ottaa Eva. Ois niin, tohkeissahan tulossa aina mukaan. Niin, ja sitten jos Lilille unohtaa sanoa, nytkin kuuluu, en tiedä kuuluuko sinne, mutta kuuluu se haukkuminen. Tuota. Jos Lilille unohtaa sanoa, että heippa, kun lähtee, niin se alkaa haukkuu heti. Anna tulla vaan. Hopsista. Nyt ne loppukin ja mulla meni kuin roska silmä. Oh. Sitten lähdetään vaan kantaa näitä roskiksi. Ja totta kai meikä nämä lajitelleet ja muovit mennä. Oh, menisin törmätä tuloppaa. Hups, mä kyllä mennä tippua ja mennä hukkaan tämä kameran tämä laajakulma linssi. Jo tuo, noin. Siellä oli sittenkin vielä, siellä tulee viimeinen. No niin, semmonen läjä kaikkia. Pahviroskaa oli me parvekkeella ja muovia myös. Sieltä tuli kavereita. Lili tuli auttaa lajittelussa. Se oli hirveen häpuli, kun se ei päässyt pihalle. Totta kai, kun meikä oli pihalle ja se ei päässyt. No niin, se täyttikin meidän roskista. Kattokaa, mikä ilmestyi tuolta. Tämmönen kirjekuori. Takuukuitit. Meillä on semmonen roski. Täällä on tärkeitä kalliiden laitteiden takuukuitia. Tipahti vaan tuohon lattialle. Se on aika kengän kuviakin tossa. Oli niitä laatikoita. Niin, paljon niitä laatikoita me sivallien nähtiin siellä sitten. Ihan niinkö taikaa. Meillä on siellä varastossa semmonen pikku sohvakin, niin se mietittiin, että jos sen laittaisin parvekesohvaksi, mutta saa nähdä. No niin, mä laitan tuon pöydän tuohon. Kyllä tuo on ihan kiva tossa ja sitten tässä on. Tää on kyllä tosi tyhjä tää parveke. Ja en tiedä ihmettelittekö, että miksi täällä on tämmönen, mutta mulla oli tässä pari kuivalihaa könttiä roikkumassa. Vähän aikaa sitten. Siksi. No niin, tämä on ihan uuden näköinen tää parveke. Ja tässä tää on kiva tää keino. Ihan täydellinen. Meikä tulee ottaa tänne aina päikkerit tästä eteenpäin. Tuohon vielä pitäis joku matto. Ois kiva saa, kun tää on aika kylmä tää lattia varsinkin iltaisin. Niin pitäis tuota, ois sitten lämpimämpi sillä matolla kävellä. Vie vielä tää Lilin koppi tuonne ja. Sitten tämä Lilin vilti, ja mä laitan sen tänne. Tänne, että silloin pehmeämmät oltavat siellä. Luu sinne, pallo. Ja tämmönen toinen luu. Ja sitten muutama ihan lehmän sonnalle haiseva koira. Hylitäis. Mieti. Uskallatko sä Lili mennä sinne? Siellä saa olla. Niin. Terve. Kiitos, jos katsoit video. Tässä on tää meidän tämmönen pieni perhe ja Lili on meidän vauva. Ja elää nyt molemmat. Kontentin laatu vaan paranee ja paranee. Kesään, kun mennään kesään päin. Eikökin tulossa yksi hyvä episodi? Se on niinku näin iso. Moikka!